Oikeastaan kaikki meni heti alussa pieleen. USA yritti vuonna 2009 painaa symbolisesti reset eli nollausnappia Venäjä-suhteissa, siis käynnistää ne uudelleen puhtaalta pöydältä. Mutta mitä olikaan reset venäjäksi? We worked hard to get the right Russian word. You think we got it? You get it wrong. I got it wrong. It should be перезагрузка. And this says перегрузка, which means overcharged. Venäjän ja USA:n suhteiden todellinen kiristyminen alkoi viimeistään loppuvuodesta 2011. Venäjällä alkoivat pian parlamenttivaalien jälkeen laajat mielenosoitukset. Silloinen pääministeri Putin syytti Yhdysvaltoja protestien provosoinnista. No, я посмотрел на первую реакцию наших американских партнеров. Первое, что сделала госсекретарь, дала характеристику, оценку выборам, сказала, что они нечестные и несправедливые. Она задала тон некоторым нашим деятелям внутри страны, дала сигнал. Они этот сигнал услышали и при поддержке Госдепа США начали активную работу. USA yritti tyynnytellä tilannetta, auki jäänyt mikrofoni poimi jopa Obaman lupailemassa lisää joustavuutta oman uudelleenvalintansa jälkeen. Mutta se Vladimir, vasta valittu presidentti, ei ollut lainkaan tyytyväinen. Vladimir Vladimirovich Putin. Putin hyökkäsi ulkovaltojen, siis Yhdysvaltojen, agenteiksi epäileviensä tahojen kimppuun, ja siihen joukkoon näytti kuuluvan kaikkea kansalaisjärjestöistä oppositioon. Прямое или косвенное внешнее вмешательство в наши внутренние политические процессы неприемлемо. Деятель, который за свою политическую деятельность получает деньги из-за границы и обслуживает тем самым наверняка чужие национальные интересы, не может быть политиком в Российской Федерации. Itse asiassa juuri tässä on Yhdysvaltain ja Venäjän suhteiden huonon tilan ydin. Bushin kaudella USA:n politiikkaan kuului pyrkimys kaataa epämieluisia hallintoja joko sotilaallisesti tai poliittisilla operaatioilla. Venäjällä uskotaan, että USA pyrkii edelleen ajamaan etujaan samalla tavalla. They see a clear pattern within the US policies with Iraq, Afghanistan, Libya. Many of them believe that Syria is just another step, and after Syria it could be Iran, and after Iran they might be even challenged towards Russia itself. So there is a kind of a conspiracy theory mentality within the Russian establishment. Erityisesti Libyan kriisi lisäsi venäläisten epäluuloa. Presidentti Medvedev oli suositeltu siihen, että Venäjä ei kaatanut Libyan vastaiset toimet hyväksynyttä YK:n päätöslauselmaa turvaneuvostossa. Mutta kun lännen sotatoimet johtivat Gaddafin kaatumiseen, Venäjä koki itsensä petetyksi. I believe that Russian motivation behind its peculiar approach to Syria has much to do with the US. Russia does not want a regime change in Syria. Russia believes that Assad is a guarantee that there will be no geopolitical advance of the US in the region. Venäjän Syyria-linjaa selittää myös se, että sillä on nykyisin hyvin vähän varsinaisia liittolaisia Lähi-idässä. Venäjä ja USA ovat nokitelleet toisiaan myös ihmisoikeuskysymyksillä. Putin raivostui USA:n kongressin hyväksyttyä niin sanotun Magnitski-lain, jonka nojalla eräältä venäläisiltä evättiin pääsy Yhdysvaltoihin. Sergei Magnitski oli paljastanut väärinkäytöksiä Venäjällä. Говорят о перезагрузке, а сами усугубляют ситуацию. Абсолютно не спровоцировано с нашей стороны. Вот погиб известный человек, уже ставший известным, господин Магнитский в тюрьме, умер. Ну, трагедия, конечно, мы сожалеем об этом. Ну, а что, а у них в тюрьмах никто не умирает, что ли? Слушайте, но уже 8 лет у Гуантанамо не закрывается. Venäjän myönnettyä amerikkalaiselle tietovuotaja Edward Snowdenille turvapaikan presidentti Obama peruutti kahdenkeskisen tapaamisensa Putinin kanssa. Se oli määrä olla ennen huomista G20-kokousta. Our decision to not participate in the summit was not simply around Mr. Snowden. It had to do with the fact that
frankly, on a whole range of issues where we think we can make some progress, Russia has not moved. And so we don't consider that strictly punitive. Edellisessä G20-kokouksessa viime vuonna Putinin ja Obaman välit olivat silminnähden kireät. Tiettävästi juuri ennen tätä lehdistötilaisuutta Putin oli kovistellut Obamaa mahdollisesta Syyria-iskusta. I know the press likes to focus on body language, and he's got that kind of slouch, looking like the bored kid in the back of the classroom. Знаете, я бы прежде всего обратился к нему не как к своему коллеге, а как к лауреату Нобелевской премии мира. Сколько раз Соединенные Штаты были инициаторами вооруженных конфликтов в разных регионах мира. И разве это решило хоть одну проблему? Афганистан, я уже говорил, да? Ирак, Ливан тот же самый. Ведь нет ни успокоения, нет демократии там никакой. Pietariin on luvattu huomiseksi 18 astetta lämmintä, mutta kokouksessa tunnelma saattaa pudota pakkaselle. What are the key obstacles at the moment that are preventing the political solutions? I think that fundamentally the two parties still think that each one of them think they can win a military victory. So they are not very enthusiastic about the negotiated settlement. The government say that they are willing to come to Geneva. The opposition, I mean, some parts of the opposition are ready to come. Others say that they will come with conditions. But they are not really ready. The other thing is that the Russians and the Americans are working together and with us, but they haven't yet agreed on even the list of possible participants. In particular, Iran. The Americans are inclined to say that Iran should not participate. The Russians insist that Iran should be there.